pilataautoissa tulee periaatteessa sen, että se on päävastustajia ja muuta, niin se ehkä pomppaa sieltä esille, että en mä muuten näe siinä mitään eroa. Ehkä siihen, että kun se vastus on kova, niin sen tietää, että sieltä ei mitään kuin ilmaiseksi, niin sen takia se on sen. En usko, siihen mä en usko. Ennemmin ylitte sitten kuin vajaa. Yli kun menee, niin sit se on helpompi myös vähän rauhoittua ja muuta, mutta taas toisinpäin on paljon vaikeampi tehdä. No vaikuttaahan se tietysti siihen, että sä oot tehnyt sen jo monta kertaa tavallaan, niin sä ehkä tunnistat, että mikä olo kropassa on ja muuta, niin ehkä se siitä tulee myös se, että mikä sä osaa ehkä tunnistaa oman mielentilan. Osittain tyytyväinen, että vähän on ollut hakemista osittain, että parempaan suuntaan, että siinä on ollut pientä hakemista. En ihan täysin tyytyväinen. Suorittamisen taso sisällä pelissä on ainakin itsellä ollut sellainen, mihin haluaisi parantaa. En ole asiaa sen enempää miettinyt, että ehkä se on vaan sitten tullut siinä ohessa. Että pelannut omalla tavallaan ja luomaan itsensä, niin ehkä siitä tulee se. Et en ole miettinyt enkä tavoitellut enkä muuta, että se on vaan sattunut tulemaan näin. Ei mitään, tulkaa sankoon joukkoon ja pitäkää ääntä. Ehkä siinä se on isoja.